Veli kertoi sen just, mitä Herra olikin tarkoittanut mun kuolleet. Mitä Herra oli näyttänyt tästä Suomen kohtalosta. Tai Suomen tulevaisuudesta. Kiitetty olkoon Herran nimi. Se oli todella johonkin tähän tapaan kuitenkin, mitä monetkin on. Monilta taholta tullut siitä, että monet tietää, että Suomeen on tulossa herätys. Ja pikkuhiljaa alkaa pisaroita näkyä siellä ja täällä, mutta se, mitä Suomeen tulee, niin apostolien teotkaan ei ole rinnastettavissa siihen. Se, mitä Jumala tulee tekemään tässäkin maassa, niin sitä ei voi edes apostolien tekoihin kirjoittaa. Sanoit, että sä näki siinä, että Suomen ympäriltäkin alkoi siis muista niin kurottautua, että mitä siellä Suomessa oikein tapahtuu. Ja sanotaan, kun pohjoisesta lähti sinne päin, että sanotaan, lähti pyörätuolista, kun alkoi kuulee, että siellä Jumala niin toimii. Niin alkoi sanotaan, että tulee niitä, hän näki siis pyörätuolissa ihmiselle just sille paikalle ja paikakunnalle. Ja siinä oli näistä just kuolleet herätetään ja hyvin mitä Jumala on monta kertaa puhunut, hyvin eri kautta. Ja Jumala on vuodattava henkensä niin ihmeellisellä tavalla, mikä on niin monen näyn, ilmestyksen, profeetan kautta tullut. Jopa aivan Suomen ulkopuoliset. Sen pitäisi herättää meitä sydämessämme odottaa suuria ja näkemään Jumalan mahdollisuudet. Niin kuin veli puhui, että pitää tuntea vihollisen joukon, mutta pitää tuntea omat joukon. Ja niin se Eliakin rukoili palvelijallensa, Herra, avaa hänen silmänsä. Ja niitä, jotka ovat meidän kanssamme, on enemmän kuin niitä, jotka ovat heidän kanssamme. Ja Herra avasi palvelijan, tämän Elian palvelijan silmät, ja vuori oli täynnä tulisia vaunuja. Ja nämä samat vaunut on myös täällä, niin samat sotavaunut, Herra Sebaot, vai Sebaot, miten se nyt lausutaan, niin sehän tarkoittaa, kuka tietää. Sotajoukkojen Jumala. Amen. Sotajoukkojen Jumala, kiitetty olkoon Herran nimi. Ja hänellä riittää tätä armeijaa. Hänellä on sitä kaksinkertainen määrä. Ja ne ovat palvelukseen lähetetty meitä varten. Ja sitten yksi asia, niin